No niin, maanantai-iltaa tässä näin. Otetaan maisteluun tämmönen. Flat Tire. Alkoholi on 4 volttia. Siinä on Sparkling Cloudy Cider with Rhubarb. Eli tota siideriä, jossa on rabarberia. Sellaista. Maistetaan. Kyllä se jonkin verran maistuu. Aika sellainen mietomaku on. Lidlistä ostin tosiaan 4 volttia tässä Flat Tire Sparkling Cloudy Cider with Rhubarb. Maistetaan siitä lisää. Joo. Nyt täytyy sanoa, että aika mieto on se rhubarbin maku tässä. Että mitään sanomaton, hieman tulee. Että aika semmoinen hieman rabarberimakua. Mutta muuten aika vetinen makumaailma siinä, että mutta jos se tietty jollain tapaa sitä tehtävänsä tekee, mitä tässä haetaan, että alkoholi on 4%, niin kai se pikkasen hymyn karetta tuo sitten huulille. Joo, 2,5 tähteä 5. Ei sen enempää.